Esitelmän aiheeksi olen valinnut vahingollisuuden, joka tupakan käytöllä on ihmiskunnalle. Minä itse poltan. Kaikki minun tyttärini ovat syntyneet muuten 13. päivänä. Mutta ajan puutteen vuoksi älkäämme poiketko esitelmän aiheeksi. Minulla on katsomassa aina nälkä. Esimerkiksi eilen. Hän ei antanut minulle ollenkaan lounasta. Turha sinua on ruokkia, hän sanoi. Mutta nyt eksyimme taas vähän aina. Mauno Kuusista, aivan oikein, aivan oikein. No, nyt käy. Siinä. Tupak, niin siellä... että nämä vuodet ovat olleet elämäni parhaimmat vuodet. Koska ne ovat kiitäneet ohi. Yleisesti ottaen tupakka on kasvi. Siksä! Minä olen vanha! Minä olen yhtä vanha kuin tuo takki! Minä en tarvitse mitään muuta, paitsi rauhaa! Rauhaa! Nyt on ehkä syytä paljastaa teille, että minä olen ottanut yhden lasillisen. Voiko se tekee sielulle niin hyvää?